Terve vaan kaikille mun kattoille. Mä oon Teputus ja nyt pelataan lisää Minecraftia. Tää on jakso 6 ja mä oon vaihtanut mun skiniä. Tästä tulee mun uusi imago. Laiskiainen. No mut joo, elikkä mä tuun tekemään kaikki profiilikuvat ja tällaiset. Niin mun on nyt laiskiainen tämmönen mun imago-eläin. Mutta joo, tässä jaksossa mä harkitsin erittäin kauan, että teenkö sen, mutta kyllä mä tulin sen tulokseen, että mun on pakko tehdä se, että nyt mä tuun muuttamaan pois täältä mun talosta, koska mä vaan vihaan asua tällaisessa talviympäristössä. Elikkä täytyy vaan ottaa mukaan kaikki tärkeet, mitä nyt tietää, että tulee tarvimaan. Onks mulla kirvestä? On. Oho, mitä? Noin, otetaan kamat mukaan ja lähdetään seikkailuun. Tilaajatalo jää tänne, mutta se näkyy aina vanhoissa videoissa, voitte tulla sieltä sit katsomaan aina. Muistelemaan vanhoja hyviä hetkiä. Mitäs mä tarviin? Ei. Mä en halua tätä tavaraa. Ainoa tapa on paeta ikkunan kautta. Ja nyt se rupee... Eikä. Kai me nukutaan tästä täällä nyt vielä. Viimeisen yön yli. Ei oo kovin hyviä muistoja, vähän niinku viime jaksossa tuli pari gribberiä tuolta. Mut joo, elikkä nyt mä pelaan nytten semmosia vähän pidempiä sessioita aina ja nauhoitan silleen, että katkaisee aina 200 megan kohdalla, että mä pystyn... No otin kuitenkin. Pystyn sitten lataamaan ne YouTubeen munkin nettinopeudella ja... Ja joo, eli sen takia se varmaan katkaisee ja alkaa näissä seuraavissa jaksoissa vähän randomimmasta kohdasta, mut jos te ootte niin kovin jatkia ja katsotte tämänkin videon, niin nyt te sitten tiedätte, että minkä takia se on, että älkää ruvetko vihaamaan siihen videoon. Ja jos siellä joku kysyy ja on ihan hemeleis, niin vastakaa silleen, että kato video 5, tai sitten voitte, ei kun kato video 6, tai sitten voitte vaan valaista häntä, että tämän takia, että katkaisee 200 megan kohdalla. Siellä on meidän kaunis tilaajatalo, mikä ei ole kovin kaunis, mutta silti. Kyllä me palataan vielä, tuskin palataan, mutta joo. Löytyis nyt jotain ruokaa tästä matkalta? Tää on ihan uskomatonta, kun mä joudun vielä kävelemään tän koko matkan. Mä vaan vihaan lumibiomeja, siis ei mitään niinku enempää ärsyttävää voi olla kuin lumibiomet. No joo, ehkä se sitten siitä paranee, kun me nyt löydettäis joku muu kuin junglebiome. Koska junglebiomet on vielä pahempia kuin lumibiomet. No ei oo kyllä. Mä vihaan niitä kyllä ihan yhtä paljon. Chicken! Vähän kanankoipia. Tästä me voidaan heittää pois. No dirttiä me nyt ei varmaan tarvita ainakaan vähän lähiaikoina. Huh, mä pelasin, mä otin vaan yhden ironin mukaan, mut meillä olikin kokonainen stack jo inventori. Oiskohan tullut niistä furnaseista, mitkä me rikottiin tuossa alussa. En tajunnut katsoa. Nyt vaan viimeisiä hetkiä, kun te joudutte katsomaan tätä FPS, koska huomenna 3.6. maanantaina mä menen Turkuun Jims PC:hen. Katsotaan sieltä osat ja ostan sitten, joko rakennan itse tai pistän ne rakentamaan itse. Mutta uusi kone kuitenkin viikon sisällä ehkä pitäisi tulla, en tiedä. Siellä ei kyllä ole niitä kaikki osia, että niiden pitää tilata ne sinne ekaan. En nyt ihan huomenna rupea tekemään uudella koneella videoja, mutta ihan sen pian sen jälkeen, että odottakaa innolla. Joo, voiko huonompaa mappi olla? Pelkkää junglea ja snowbiomea vierekkäin, ei mitään muuta. Eikö täällä voisi olla sellaista normibiomea, ihan normimetsää vaikka. Niin. Ui, jäiks meidän kananlihat? Jäi. Menin ihan kananlihalle. Okei, sit. Oho. En nyt jää tutkailemaan kauheasti näillä mun kahdella elkulla. Mä sä tullut yhtään lihaa vai? Huijausta. Jeb, korjaa sun pelis. Mulle luvattiin yhdessä patchissa, että mä saan possulta aina 0-3. Mä sanon ei kun 1-3 siis. Ota. Onks se nyt muutettu taas 0-3 vissiin? Vitsi, et lagaa. Pahoittelut nyt kun lagaa niin pahasti.
Sitä minimum, noin. Mä kuitenkin tykkään pitää näitä grafiikoita kuitenkin jonkun verran yllä. Mä katsoin, että mun on varmaan pakko jossain vaiheessa laittaa grafiksi fast. No kyllä me tällä pärjätään. Ei tässä nyt ole mikään vika. Sori kun lagas vähän tossa, niin. Tai kyllä tää vieläkin lagaa, mut vähemmän. Mitä nää nyt piileskelee aina tuo? Who says your lehmä? Lehmä. Lehmä. Give me your items. Orange wooly ei tarvita. Stone stairi ei tarvita. No niin. Ciao. Moo. Mä oon aika hyvä imitoimaan näitä kaikki ääni. Aha, se jatkuu vieläkin täällä. En jää edelleenkään haastamaan sitä. Katsotaas. Röhrö. Kuole. Jos teillä on jotain ideoita, missä pelissä mä voisin tehdä let's playtä tai jotain. Kyllä Minecraft tulee aina jatkumaan. Minecraft on niin perus, että kyllä mä sitä teen aina, mut jos joskus haluaa jotain vaihtelua, niin olisi joku muukin peli ihan kiva. Kommentteja vaan tulemaan. Tai Minecraftissa, jos haluatte, että mä lataan tähän jonkun modin tai haluaisitte, että mä jatkan Feed the Beastia. Se on ihan yksi mahdollisuus. Voisin mielelläni jatkaa. Sitä nyt vaan ei tullut pelailtua kauheasti. Ehkä Feed the Beastia mä jatkan sit, kun mulla on uusi kone, kun se lagaa mulla vähän enemmän kuin vanilla Minecrafti. Ja tää lagaa aika paljon, kuten huomaatte. No niin, aavikkoa. Mä veikkaan, että sen takana voisi löytyä joku normaalikin biome. Mä veikkaan, että me voitais leiriytyä ihan pariksi minuutiksi tohon ja kokata lihat. Kokataan lihat. No niin. Joppla. Miksi mä otin ton? Ihan sama. Ei vaan. Noin. Täh! Että mä vihaan tätä inventory-systeemiä. Noin. Mistä mulla on saatu 6 timanttia? Tuli vaan mieleen. Eiku aini sieltä Desert Templestä. Pois minun sääreltäni. Nom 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 nom. Ihana. Ihana pork choppia. No niin, täytyy vaan tarkistaa tuon mikrofonissa kaikki asetukset kohdillaan. Kyllä se aika hyvin näytti olevan. Oh, Desert Temple! Wuhuu! Onko tää... Tää näyttää ihan samalta paikalta kuin mistä mä aloitin tän let's play. Pistetään vielä pari ekstraa tulemaan, niin... Poltetaan toi tuli loppuun. Tulee taas tää ongelma. Mitä me ei... No stringi. Elkoi. Miks mä otin ne pois? Kokkaan meillä yksi vielä. One more, please. Mä en ymmärrä tällaisia ohjelmia. Mä en ymmärrä, miksei täällä missään voisi lukea sitä, että kuinka kauan sä oot nauhoittanut. Ihan yksinkertaisesti vaan. 20 minutes recorded. Mä sit katon vielä, että kun tää katkaisi 200 megan pätkiin, ei niinku pituudeltaan, vaan niinku tiedostokooltaan, eli voi olla mahdollista, että se viimeinen jakso on joku 3 minuuttia pitkä. Niin mä varmaan sit niinku en uploada sitä ollenkaan ja jatkan sitten seuraavasta osasta. Saattaa olla, että mä nauhoitan tätä nyt 1,5 tuntia tai jotain sen verran. En tiedä yhtä. Katso nyt, kuinka kauan huvittaa pelata. Onks tää se, missä me raidattiin jo? Oh! Miten on mahdollista tulla samaan paikkaan takaisin? Aika hauska. Käydä hakemaan noin sugarcaneit. Ei sugarcane... No joo, paperi. Sit kun tehdään enchanting stationi. Enchanting. Noin Lontoossa sanotaan. Jep. Jep. Hipide hopa taas tänne päin. Noin. Ja nyt tulee tämmönen chilli hyppely vaan eteenpäin. Mä en edes... No kyllä mä rupeen puhumaan. Siis onko tää oikeesti niinku aavikko, mitä ympäröi jungle, mitä ympäröi snowbiome?
For real, broski. Hippidi hop, hippidi hop, hippidi hop, hippidi hop. Meidän pitää tehdä varmaan vene ja lähteä sillä sitten. Veneilemään. No mut mitäs, onks teillä jotain suunnitelmia kesälomaa varten? Mä ainakin, mulla itselläni ei oo oikeastaan mitään suunnitelmia. Ei olla suunniteltu menevämme mihinkään ulkomaille. Toki se on aina mahdollista, mutta ei olla ainakaan mitään varattu matkaa vielä. Jos johonkin, niin ehkä Englanti, en tiedä. Nää on vaan heittoja. Englannissa on kyllä käyty niin monta kertaa jo, että... Mut kyllä siinä taas pitkään aikaa en oo ollut Englannissa. Mä oon ollut varmaan 5 kertaa. Sanoisinko 5 kertaa? En osaa yhtään sanoa, mutta Englannissa niin... Kyllä se silleen, jos joka kesä kävis, niin rupis varmaan tylsistyttää, mut... Kyllä se taas, kun ei ole vähän aikaan käynyt, niin tekee vähän mieli mennä. Siellä on kuitenkin semmonen omanlaisensa tunnelma ja meno, et... Siellä on kyllä ihan kiva käydä. Niin siitä. Hoppilaa. Mitä tuolla? Onko toi vaan kiveä? Kiveä! Juu. Rupee pimeä tulemaan. Vai tuleeko? Joo. Ollaanko me vaan niin sysimetsässä? Vähän molempia. Hei, mikä tää jungle-juttu nyt on? Eiks tässä mapissa oo mitään muuta kuin junglea? Ja lumisia metsiä. Tää on nyt joku... Tässä on nyt joku vialla. Oh, siellä plains. Mä en oikeesti tiedä milloin mä oon viimeks nähnyt ihan normi forest biomea kun vanhas Minecraftista sitä. Ihan perus forestia vaan. Siinä on alfa 1.1.2 sen aikaan oli ainakin. Silloin kun mä rupesin pelailemaan. Kyllä sitä miettii, niin siitäkin on ihan sairaan kauan aikaa. Mut joo. Ei ehkä Plainsillekään tee mieli rakentaa. Oho, sinne meni. Ui vitsi, mikä possu taivas. Ei mulla peacefulkään. Jos ihmettelet, että ei oo monstereita, niin sama minäkin ihmettelen. Ai, sekin meni rikki. Stone pikkaksen. Miekkojen tekeminen on yliarvostettua. Missäköhän kaikki monsterit oikeasti? Mä oon vähän huolestuttu. No kaivetaan itse mä ainakin maan alle nyt. Paitsi et ei tuon alemmas. Vähän pimeähköä. Bed. Noin. Hetkinen. Mennään nyt tohon. Mennään. Hold it. Noniin. Ei me tarvita nyt lisää possulihaa. Siellä on metsää! Voiko tämä olla totta? Näinkö unta? No pätkii ainakin sen verran, et... En kyllä sit tiiä. Siellä on herra zombiherra. Herra creeperherra. Ja sä et tuu mun uniini enää. Jumaliste. Ei sen tolkkaan mikään kovin kummonen metsä. Joku hauska... Oo, siellä on hienoin vuori. Joo, tonne rakennetaan. Näitä ei näe enää Minecraftissa kovin paljon. Vanha World Generation oli paljon hienompaa. Mut joo, mä taidan lopettaa tähän, että nähdään sitten ensi jaksossa. Morjes!